Kaikille tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa meillä on vuorossa ykkösellä sisään haaste osa 4. Ja tällä kertaa meillä on vähän vaikeampia temppuja. Mennään katsomaan mitä temppuja. Eka temppu on tosiaan se, että pitää saada tämä kuuloke tonne sisään. Ja toka temppu on se, että pitää saada tämä kenkä tänne. Eli kolmas temppu on se, että pitää saada tämä, mikäli otus onkaan. Niinku tällä joku pehmolelu flippi tonne maahan tolleen noin, mut nyt se ei kyllä mennä ihan putkeen. Joo, eli neljäs ja viimeinen temppu on se, että tää leikotyyppi tässä pitää saada tuolta kaukaa sohvalta heitettyä tänne riippukeinoon. Ja sitten ei muuta kuin mennä suorittaa. Kun se osaa? Ykkösen sisään. Sattuako se? Kenkä. Ai, hyvä sen sillä. Kautta nyt oikeesti, miten ne meni. Tää on helppo. Vitsi kävi taas ohjalla. Kuseos. Tää on helppo. Ei! Come on, se oli eka. Tää on helppo. Mitä? Ei! Ei! Tää on jatkuvakaan. Helppo. Tuulilasi. Mitä? Oikeesti toi me voidaan laskea meiltäkin, mut ei. Yritä vielä. Sinne meni. Ei! Ykkösellä sisään. Ei. Dinosaurus. Mä en jaksa. Ei. Voisitko mennä nyt? Ihan oikeesti. No niin, se on 9. Kymppi. Mikäli ei sit ikinä ootkaan. Onko taas mahdollinen? Silmät kosuu koko ajan. Mitä mä vielä sanoisin? Mitä mä yritän? No niin, taas silmä. Ei. Tää, onks tää mahdotonta jatkaa? Ai nyt mä uskon, että tätä sä et saa kyllä. Ei, se menee. Oikeesti. Se ei kuvannu, voi helvetä. Nyt kun se on sisään. Ei mä. Helppo. Nyt sit pitää taas korjaa sitä. Helppo. Ykkösen sisään. Mitä mä sanon? Onkohan tämä auto? No se meni sit sinne kohdalle. Tää on paha. Tää on paha. Miksi paha? Se on 25 minuutin maksaa. Kunnes toi? Se on 7. Ei mene! Ei jumaa! Ei tää mene! Tässä meni molemmilla vaan se 25 sitten. Joo. Tosiaan tulokset oli se, että mun kaveri sai yhteensä 18 kaikista jutuista ja mä sain yhteensä 14, joten mä voitin tällä kertaa. Ja kiitos kun katsoitte videon. Tykätkää videosta, tilatkaa kanava ja nähdään ensi videossa.